No niin, Esa Sirén, ollaan Kouvolan jäähallilla. KK viettää 50-vuotisjuhlia ja olet itse ollut monessa eri roolissa. Lähdetäänkö alusta? Eli teit ensimmäisen maalin aikanaan KK Puhti-ottelussa. Mitä muistoin tuosta pelistä? No, kyllä täytyy rehellisesti sanoa, että itse pelistä en muista yhtään mitään. Se oli tietysti uutta ja outoa koko jääkiekko siinä vaiheessa, koska jääpallosta siirryttiin. Ja historiankirjat sitten mullekin yllättäen kertoi sen, että ensimmäisen maalin on meikäläinen itse tehnyt. Puhtihan oli meille vähän sama kuin Helsingissä oli IFK ja Jokerit matsi, että kyllä sillä ottelulla meillekin oli merkitystä. Kun KK perustettiin, niin muutamia vuosia oli pelattu jo jääkiekkoa. Miten nopeasti laji kasvoi täällä Kouvolassa? No, siinä vaiheessa, kun meillä pelattiin jääpalloa mestaruussarjassa, eli ylimmällä sarjatasolla, ja kun sen joukkueen elo loppui, niin kuppi, niin välittömästi parissa vuodessa jääpallo hävisi täältä. Kyllähän sitä pelailtiin koulutunneilla ja niin edelleen, mutta kyllä kaikki ne kaverit, jotka oli pelannut jääpalloa, siirtyi jääkiekkoon. Ainut ongelma meillä oli siinä vaiheessa tietysti, että siinä joukossa ei ollut semmoisia valmentajia, jotka olisi vienyt meitä nopeammin eteenpäin. Nyt se on semmoinen yritys- ja erehdysvalmennus, mitä siinä tapahtuu. No, siitä kuitenkin homma vakiintui ja alkoi ilmeisesti yleisöäkin käymään peleissä pikkuhiljaa. No, suosio kyllä tuli nopeasti. Muistan sen, kun tässä Sumulaaksossa, missä tämä jäähalli nyt on, ja siinä vaiheessa kaukalo oli toisinpäin, se oli etelä-pohjoissuunnassa, niin kyllä sen reunoilla porukkaa riitti, että se oli meille itsellekin yllätys. Ja ensi alkuun tuli tutuksi myös kentän hoito. No joo, meillä oli semmoisia tehtäviä usein, että kun tultiin pelaamaan tai sanotaan harjoittelemaan, niin huomattiin, että jäällähän oli lunta ja ei muuta kuin kolat käteen ja putsaamaan tämä itse. Sitten jos kelataan vähän eteenpäin, niin jäähalliin. Minkälainen tapaus se oli aikanaan? No meillähän kävi semmoinen, todellakin voi sanoa jälkeenpäin suuri onni, että meillä oli eräs kaveri tuolla, pelaajakaveri, joka oli Kouvolan kaupungilla töissä ja sai ensimmäiset paperit tästä hallista ja kutsui mut sitten paikalle ja sanoi, että tuus kattoo, millainen halli meillä on tulossa, että varmaan kiinnostaa. No toki kiinnosti, menin katsomaan ja kauhistuin, kun siinä jäähalli ensimmäisessä piirroksessa ei ollut niin kuin pukusuojissa ollenkaan suihkuja, vaan se oli yhden käytävän päässä. Pukusuojat oli niin pieniä, että se olisi niin kuin jalkapallojoukkueelle. Jolloin kokin Heikin kanssa ajettiin kiirevilkkaan tuonne Vierumäelle, jossa oli juuri tullut uudet pukusuojasysteemit ja hallit. Ja mitattiin sieltä, piirrettiin ruutupaperille kotona sitten tämä hallin pohja siltä osin ja lähetettiin tälle arkkitehdille. Ja hän oli ihmetellyt, että kuka arkkitehti nämä on tehnyt. Ja sanoi, että nämä on tehnyt vain yksi KK-kaverista, joka on vähän niin kuin jääkiekkomiehiä. Siitä lähti sitten tämän hallin uudelleen piirtäminen, jonka tämä kaveri sanoi, että kiitos vihjeistä, ja teki sen jälkeen fantastisen hallin. Ja Johanssonin Lasse oli sitten se viimeinen tekijä tässä, että saatiin nämä juoksuradat, koska Kouvolan urheilijat ajoi sitä ennen niin Vierumäelle. Ja mä sanon, että Losannessa tuolla Sveitsin päässä näin tämmöisen juoksuradan, niitä oli vaan toki kaksi. Ja tänne tehtiin sitten siihen malliin, että täällä pystyy jopa, ja pystyy tänä päivänäkin pyöräilemään treenaa talvisaikaan, että olihan tämä vuonna 1982 niin aivan käsittämättömän hieno halli. Hallin valmistumisesta alkoi sitten jonkinlainen kiekkobuumi myös Kouvolasta. Minkälaisia muistoja niistä ajoista sulla? No ensimmäisenä vuonna, jos nyt väärin muista, meillä oli keskiarvona täällä reilu 3000 katsojaa. Halli pullisteli tosiaan porukkaa. Taidettiin 10 peliä pelata siinä vaiheessa, kun päästiin halliin. Eiköhän se ollut kymmenisen matsia, meni siihen malliin hurmoksessa, että ei hävitty niistä mitään. Ja kaikki näin Kouvolaan alkoi myös sitten tulla soittoja ympäri Suomea. Ja kaverit rupesivat kysyä, että pääsisikö pelaa, koska teillä on olosuhteet fantastiset ja jääkiekko on kovassa nousussa. Kuten todettua, olet tosiaan ollut KK:n toiminnassa mukana hyvin monessa eri roolissa, pelaajana, valmentajana, joukkueenjohtajana, toimiston puolella. Jos pyytäisin muutamia merkkipaaluja näiltä ajoilta mainitsemaan, niin minkälaisia hyviä ja vaikeampia muistoja nousisi mieleen? No ensimmäinen tietysti loistava muistohan on se, kun tämä halli tuli ja se ensimmäinen kausi, mikä meni niin hienosti. Kaikkein kaunein muisto ja tunnekkain muisto on tietysti se, kun oltiin jatkoajalla uudessa kaupungissa pelaamassa noususta, kun KK oli tippunut kakkosdivariin. Ja onnistuttiin jatkoajalla sitten se matsi voittamaan ja noustiin takaisin mestikseen. Se on varmaan yksi huippuhetki. Surkein hetki on kyllä se, kun sain puhelinsoiton
ollessani reissun päällä, että KK on lopetettu. Ja me ihmettelin, että miten voi olla KK lopetettu. Ja sitten vaan Seija toimistosta kertoi, että juu, että täällä on päätetty, että KK-toiminta lopetetaan. Mä sanoin, että no ei varmaan lopeteta, annahan pelaajien puhelinnumerot tänne päin. Mä sain faksina sitten pelaajien numerot, jonka jälkeen pari tuntia soittelin rumpaa miehet läpi ja kysyin, että ootteko valmiit jatkamaan, jos löydetään uusi puheenjohtaja. Ja kaikki sanoi, että varmaan jatketaan. Ja sen jälkeen sitten Jokkerille soitto. Ja Jokkeri sanoi, että hän lähtee kyllä mukaan, jos hän saa on itselleen apuvoimia siihen. Ja viikon päästähän sinne sitten oli porukka kasassa ja onneksi KK pelastettiin sillä tavalla.